Vai tällaista Tyler. Tänne nyt se ohjaan tänne. Ja jäpä. Ja... tos... No joku on nyt siinä päällä. Kelaa... Nukahtiks se? Hyvä on, että toi pääsi nyt videolle. Oli ehkä pahin nukahdus, minkä mä oon nähnyt tässä pelissä. Ei oo pahin. No ehkä vähän aikaa pahin. Ei oo siihenkään. Tossa päivänä tuli se yksi läppä. Se vaan nukahti siihen. Se jäis... Sori, anteeksi. Älkää heilutelko sitä pöytää. Ei alas. Ja toisella varmaan kissalle. En tarkoita lemmikkiä. Mitä? Älkää välittäkö meidän nauruista. Tää menee vähän läskiksi, mutta... Tää videon tekeminen. Sehän on vaan paras asia, että... Mutta nyt pitäis löytyä vaan kusipää, jota ampua. No ammu randomisti. Ai jotain mun puolulaisia vai? Joo. Siinä on. Älä nyt kadota sitä. Kyllä mä sen kadotan, jos mä niin haluan. Mä muuten vaihan. Koska mä haluan seuraavaksi tiedustelijan. Sä sanoit silloin, että jos painaa startille, niin sä jäät pauselle. Sut voi tappaa, vaikka sä oot pausella. Niin voi. Mähän saan kusetin, koska sä et muuten ois vaihtanut. Siellä on. Siellä missä äiti on. Mitä? Se lenti pakoon. Ei Tuo Elli. Elli kuolee. Kuole fucking Elli. Elli. Mikä sut on Elli toikin jo? Mistä sä edes tiedät sen nimen? Kiitos kauheasti. Thank you, motherfucker. Jos tää jätkä, joka näki tän videon. Ja se oli suomalainen varmaan. Se tajuaa se silti. Tää on suomalainen. Juve forever. Et oo tosissas. Koska mä olen chatannut tän kanssa kerran. En usko sua. Älä usko. Kukaan ei usko. Uah! Se Elli venasi tossua koko ajan. Tossua? Se venasi tossua koko ajan. Mitä? Oikealla on vihollinen. Oikealla puolellani. Niin. Sä et tappanut sitä. Tapoin. Miksi et sanonut mainita? Mä tapoin sen, sovitaan niin. Ei! Ja se joka oikeesti tappoi sen, ja jos sä näet sen, älä pistä please kommentteihin. Älä pistä. Pistäkää kommentteihin jotakin. Niin, pistäkää kommentteihin jotain ideoita, esim. Haasteissa, kun mä rupeen tekemään joko haaste tai... Elli nänni. Tai sitten... Se nännitti sut. Tai sitten vlogeja. Voitte siihenkin pistää. Joku nännitti Ellin. Mutta sori siis, tää kuva on laatu. Aika hanurista. Sieltä puuttuu vielä 150, että se saa paremman kuvausohjelman. Miten niin 150? 160. Ja miten niin 160? Mä saan tänään 30 lisää. 140. Kyllä mä saan enemmänkin varmaan. Holy Holy kuule! Holy moly. Holy moly. Se nännitti sut. Tää loppuu. Tisut. Mitä? Auttamaan kavereita. No, Decepticonit on oikeesti parhaita. Mä pääsen tänne. Noin pienestä kiinni. Mä näen. Mitä? Ette oo tosissanne vai? Mä tiedän mitä mä teen. No!
Äivö! Nyt on tosissaan. Tästä välistä. Ja nos. Noin mä pääsin pois jumista. Toi oli siisti mulle. Ei ollut. Olipas. Tapas se Elli nännittäjä. Elli. Elli nälli. Elli nälli nänni. Nänni Elli. Elli 512. Smash Erki 002. Nyt sä menit kertoo mun ton PS3 sen ihme jutskan. Syki on daddy. No ihan. Mut ihan sama. Sinänsä. Te voitte kutsua mut ystäviksi. Mä kyllä vastaan. Jos vastaa. Ja hyvä juttu on, jos teillä on tää peli. Mitä minä epäilen. Miksi? Kato mä pääsin siitä nytte. Aika omituista. Autot hyppivät. No tää on transut. Transseksuaalit. Elli nännittäjä. Transformersit. Siellä nännittäjä. Nännittäjät, mihin meni? Tisut. Siellä vasemmalle. Mä menen tänne. No. Siinä meni hyvä tappo. Ei mennyt. Tappo ei mennyt. Sen nimi oli Elli, ei Tappo. Se on siinä jossain elävänä. Se on elävä. Se on elävä vihollinen. Ammutaan se sitten. Jes, mä tapoin sen. Ensimmäinen tappo. Turpa kiinni. Mä annan tälle heal. Ei. Kukaan ei näe mua. Umara. Decepticonit ovat Jättäkää minut rauhaan, jättäkää. Noin. Ymmärrän jo. Decepticonit ovat vihollisia nytten. Jättäkää minut rauhaan. Ja just pitäis lopettaakin tää video. Tää loppui ihan just tää aika mulla. 4 tapon päästä. Noille. Mene tappamaan! Eiku meille 4 tappoo vielä. No. Se on ystävä. Niin on. Mä annoin vaan merkkejä, että mä oon katso täällä päin. Miksi sä halus tietää, missä sä liikut? En mä tiedä. Ehkä ihan muuten vaan. Mut vähän tää nauruttelukohta oli paras. Ei se tullut tähän. Ei se tullut tähän. Tuli. Ei tullut. Ui. Hanuri. Kuole. Hanuri? Hanuri. Hanuri. Hinuri. Hän on tuolla, enkä saa häntä kiinni. Fuck your mommy. Miksi tekisin sen? Että saisit katsojia. Ai sen takia. Juuri niin. No, mä en huomannut tota. Sinulla on ehkä silmät. Vai pelaatko sokeana? Mä katsoin, että se oli ystävä aluksi. Mä katsoin sille. Vittu, se ampuu mua. Pistä silmät kiinni. Mä neuvon, mihinkä meet. Yksi tappo. Pistä nyt silmät kiinni. No! Jää, mä voitin! Ja nähdään seuraavassa videossa. Seuraava video tulee olemaan se, kun jäbä pelaa.